Tennis on kiva laji ihan kaiken ikäisille, ihan 5-vuotiaasta sinne eläkeikään asti. Et me täällä Graniteniksessä, niin meidän painopiste on junioreissa ja seuran pariin hakeutuu paljon aikuisia pelaajia nykyään ja varsinkin naisia. Tennistä voi harrastaa monella eri tavalla, että voi pelata tavoitteellisesti seuran kilparyhmissä, kilpailla aktiivisesti monella eri tasolla tai sitten vaan ihan käydä pelailemassa kavereiden kanssa. Tennis on tosi sosiaalinen laji, että tässä tarvii aina pelikaverin, että yksin ei voi pelata, että pelataan kaksin peliä tai nelin peliä hyvässä seurassa.